marraskuun 30. päivästä aina sitten suunnilleen joulukuun 20. tai 20. ensimmäiseen päivään asti. Yleisradion toimittajat olivat lakossa, koska he eivät päässeet työnantajiensa kanssa sopuun palkoistaan. Radiokanavat lähettivät noiden 3 viikon aikana ainoastaan väliaikamerkkiä sekä merisään 5 päivässä. Sen sijaan Suomessa jo toimi paljon tai useita paikallisradioita, jotka sitten täyttivät tämän eetterin tyhjön radion osalta. Ja mitä missä milloin vuosikirjassa vuoden 1990 painoksessa sitten tästä oli artikkeli tästä lakosta, ja sitten sen loputtua aika monet kuuntelijat antoivat myönteistä palautetta sitten uutis- ja ajankohtaislähetyksistä ja oliko osittain sitten musiikkilähetyksistä, jos oikein muistan. Ja silloinhan Suomessa elettiin ainakin keski- ja yläluokan jäsenten puolesta niin sanottua kulutusjuhlaa. Eli tuota kulutettiin paljon, valitettavan monet suomalaiset henkilöt ja yritykset jopa yli varojensa. Ei sitten osattu monienkaan kohdalta varautua siihen syvään lamaan, joka alkoi vaikuttaa Suomessa osittain jo syksystä 1990 lähtien.